Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden Hunger Games-pelidon pariin. Jos me pelaillaan siis tosiaan vähän tätä, siis Hunger Games ja Mindplexia, joo. Eli totta tosiaan, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos tykkäätte, jättäkää tykkäys. Ja se todellakin merkitsee mulle hyvin paljon, koska en mä tiedä. Se vaan oikeasti, se tuo ihan perusti muotia tälleen. Mut tota, joo. En mä tiedä. Mitäs? Olisiko mulla mitään? Mulla ei ole mitään asiaa, aihetta mitä tässä videossa. Mulla on knightti, mun piti ottaa barbaria, mutta siis mä en kerennyt, koska oli liian myöhäistä. Tälleen. Tässä on jätkä. Mulla on uusi fobikin. Mä en tiedä mikä se on. Tai kyllä mä tiedän, mutta mä en muista. Olisiko ollut 88? Nope. Oh my god, nice. Good fight. Todella good fight. Joo. Todella aika noobi mennä kliinaan, mut saanpa hyvä tavara. Tällä. Joo. Mä opettelen nykyään tekee tuota Skywarsissa normaalimuodossa välillä trappeja ja tälleen, niin mä haluan tehdä trap montakeita. Esim. Niinku Defibi tai joku tapailla tai joku vastaava, koska niiden videot niinku, ne on hauskoja, viihdyttäviä ja muuta. Ja mä ajattelin, että mä alan tekee semmoista kontenttia vähän enemmän. Semmoista niinku viihdyttävää ja hauskaa. Tää on defibbackiedihti, mä siis editoin tätä vähän sille, että mä saan longsword tähän, koska mä haluaisin longsword jostain syystä. Mulla on shortsword versio tästä, mutta mä haluan nyt silti pitää tätä. Joo, mä otin nää jostain ihan randomista Faithfulista. En sit tiedä sinne. Mut joo. Mut siis tää on Faithful 32x packia tälleen. Pelataan 5G modilla. Ja joo, itseasiassa tossa on jotain. Se oli viime videossa, se jostain syystä niinku, mä en tiedä mikä mun Sony Vegasissa on, se välillä päättää, että se ei tykkää musta, ja sit se esim. Jonkun toisen roundin tyyliin sumentaa kokonaan, ja sit se ei niinku näe ollenkaan se roundi. Ja sit mä ärsyttää. Mutta siis, joo, milloinkohan se uppaantuu, katotaas. Pitää laittaa sinne anteeksi pyyntö. Kommentti. En mä kerkeä ennen kuin se uppaantuu, koska 2 min saa niin se uppaa. Mut joo. Backwards Bobby on kyllä kiva, koska se on se defibi juttu. En tiedä. Mä tykkään tästä jostain syystä hyvin paljon. Ja joo. Mä en tätä backiversiota voi releasea, koska tää on suora editti niinku defibin backista. Mä en oikeastaan mitään muuta muokannut kuin niinku... Tää on käytännössä mashuppi. Mutta sitten ei kuitenkaan oo mashuppi, koska tässä on niin vähän muodottu. Mut joo. En tiedä. En osaa selittää asioita. Joo, tässä on muuten custom sounditkin. Mä en oo niitä lisännyt. Yllätys, yllätys. Mut siis mä ajattelen, että mä muuttelen tätä päkkeestä mukaan, kun mä haluan. Jos teillä tulee jotain ideoita, esim. Että mä voisin releasea tän, niin kirjoittakaa tonne kommentteihin sitten. Mut mun pitää eka tästä tehdä vähän enemmän omanlainen. Koska tää ei tollakaan oo tällä defib tolkee vielä tälleen. Ei ehkä ole ihan mun päkki vielä. Mut siis kuitenkin sitten mä annan krediitit siellä readme-osiossa tuolla. Kun avaa sen päkin, kun se pitää yleensä exporttaa. Eli purkaa. En tiedä onks exportti purkaamista. Joko exportti tai joku vastaava. Okei, okay. Lätkä haluu tapella, mut se ei halua tapella käytännössä. Miten ihan? Todella good fight, hei. Toi on todella vastustaja. Kautta on myöskin SC ja... Yeah. Joku menossa F-listasta tai sit jotain bugaa. En mä usko, että mä oon F-listas. Kuitenkin epäilet tos on mulle. Vili, mene sinä nyt inneri siitä. Todella kiva. Sykly, rohpi. Hei, täällä on defibiskin, tapetaan se. En mä. Mä tapetan milloin. Tän koira tuo enemmän vastusta kuin tää itse henkilö. Joo.
No okei, okay, tää ei oo silleen, että mulla olisi mitään kuin huono persoona pelaamaan, mutta ei se kyllä mikään mä oon oppinutkaan kautta kokeneinkaan pelaaja ollut, joten en sano, että hän oli huono, hän oli vähän kokenut vain. Sanotaan näin, koska mä en halua olla ilkeä ihmiselle. Fire Respect, todella hyvä. Mieluummin Fire Respect kuin Bane, kun mä olisin voinut enchanttaa joku Iron Chattain esipelissä, mutta Fire Respect, no totta mulla. Olluska fight. No niin, eikö sä halu? Mikään tuntuu, että sä et halu. Sä aika paljon damaakin. Toi oli tosi hyvä toi loppu. Kiitos. Kiitos, kun katsoit tätä videoa, ja heittäkää peukkaa tosiaan, jos tykkäsitte. Toi oli niin hyvä luovutus tälle videolle, ja joo, ei mulla oikeastaan muuta, tykätkää videosta, tilatkaa, kommentoikaa, ja joo, kaikkea tällaista, katsotaan vielä mun tappoa, me saatiin tähän peliin. Me saatiin 8 tappoa, tää oli tosi hyvä peli kyllä, mut joo, ei mulla oikeastaan muuta, me nähdään tulevaisuudessa, siihen asti, ciao.